Kyllä nyt on tekniska problemska. Accessories unconnected. Ei, kiersinköhän mä tuon lippunaru? Eikä se sieltä irtoa, ei se nyt sinne solmuun päässä mene. Nyt kummalta kohta on miehetkin veessä. Nui. Joo. Stop! Ei kyllä. Se on veneen alla. Se meni veneen alla. No niin, ensimmäinen Turo-kuha saatu videolle ja tulee teille sitä pätkää. Ja mitkä fiilikset me saa? Hyvät, loistavat fiilikset. Näytöllä näkyy kaloja vähän väliä tuolla turojen päällä ja turojen sivulla vieressä jo vähän joka puolella. Että nyt ainakin selkeästi ollaan paikassa, missä kuha kutee. Tuolla näkyy Turo. Siellä on välissä kalaa vai? Turo ja kala oli tuossa välissä, näkyy välillä karkuun. Siinä nyt näkyy seuraava Turo vähän matkan päässä. Ja näkyy hienosti pyöreänä. Tuolla on kolmas Turo. Komeasti näkyy kaikki. Voitais mennä tuonne tuulen alapuolelle ja ajaa toiselta lipulta oikeastaan niin vasta tuuleen. Niin joo, helpoin mennä siihen. Vähän jos saadaan videomatskua sitten. Valo päälle tuohon vehkeeseen ja katsotaan tätä kuvaa varmasti tämä kuvaa se. Siitä on hyvä kuvata. Häh? Tästä on hyvä lähteä. No niin. Drone on siellä ja pannaan se video kuvaamaan. Joo, ja täällä on tallennus nyt päällä. Lähti. Siellä näkyy kun robotti menee. Ja nyt sukellettaa. Oikealle päin ne on. Se on niinku tuolta lipun tuolla puolella, oikealla puolella on. Turot. Joo. Mä näen nyt taas sen robotin. Nyt löytyy pohja. Näkyykö sitä kove? Näkyy, pitää mennä niinku oikealle sitten. Oikealle päin? Joo. Turojata menee tuolla. Vieläkö oikealle? Joo, nyt ihan vähän vielä oikealle, niin sitten meet suoraan Turoa kohti. Pitääkö vielä oikealle? Menet suoraan Turoa kohti. No niin. Ihan pieni oikealle, niin sitten on. Mitä ihan pieni? Ihan pikkusen oikealle. Nyt. Niin se varmaan. Menee justiin suoraan Turoa kohti. Pikkusen heiluu tän. Nyt on Turo. Siellä on kuha. Turo, niin mä Voi sanoin, että näyttää, että siellä on kuha. Siellä on kuhaa keskellä. Ja no jos niin. lähdet vasemmalle, niin sielläkin on kala siinä Turossa. No niin, tässä oli Turossa kuha. Aivan mahtava. Ja oikeanpuoleisessa Turossa oli, mitä ei vielä keritty kuvata, niin siinä oli hetki sitten kalaa. Ja olettaen, että ne on kuhia sitten kaikki siellä. Kala ui Turojen väliä. Mä en pääse sinne nyt enää. Siinä oli joku särki. Siinä on eessä kalaa. Tästä jotain pölypiliviä tuli. Joo, siinä on eessä kala ja pikkusen vasemmalle käännät. Nyt käännyt justi ja siinä oli kala, joka väisti. No niin, siksi saa. Siinä on sitten, että vähän vasemmalla on seuraava kala, se jää vähän ohi. Nyt meet justiin suoraan Turoa kohti. Täällä on aivan hirviät pölytykset. Ja siinä on kohta tuut Turolle, niin
ihan pikku napsu oikealle, niin tuu Turon kohtaan. Siinä on Turon kohta ja sitten Turon takana on isompi kala. Täällä on niin paljon varmaan kalaa lähtee, että tää on ihan niinkö pölyä tämä koko... Joo, ja kyllä täältä liven näytöltäkin näkee, että kyllä sitä tosissaan on sitä kalaa. Tuossa on Turo. Siinä on Turo. Meni vähän niinkö pahki. Siinä oli... Minusta sitten oli kala siinä Turon päällä. Joo. Näkyy, aina kun se Turon reikä on siinä keskellä, niin se meni aina välillä piiloon niin selkeästi. Nyt sä oot siinä, niin sitten kun... Tiedätkö mitä me tehdään? No. Tämä peräranna saa rauhoittaa. Joo, niin on. Ihan selkeästi. Kyllä. Täällä on niin paljon noita... Täällä on niin paljon kalaa. Ja siis tässä on niinku... Nuo ihan selkeästi, kun nuo mitä kaloja tuossa näkyy, niin ne on niin hyvän kokoisia, että ei ole niinku pienitäkään epäselvyyttä. Käydään Elvikin karilla. Joo. Tässä on nyt useampi. No, tää on täynnä noita. Kuule. Voitonjuomat. Ja. Siinä on sullekin. No niin. Matrokkia. Matroskia. Yes. Aivan loistava. Sinne nähtiin useampi kuva. Niin. Ei oo turha homma. Toinen kokureissu ja meillä oli suunnitelmissa niin, että jos jossain näkyy paljon kuhaa, niin me rauhoitetaan se tältä seurannaltakin semmonen paikka. Ja tässä on meillä 5 jataa tosi tiukassa nipussa. Yhteensä niinkö 60 niitä turoa ja melkein joka turon päällä näkyy kuhia ja 2 saatiin videollekin. Niin kyllä. Täällä on ihan turha meidän näitä mun mielestä ainakaan niin enää kahtua sen enempää. Että... Kyllä, juuri näin. Ja turojen välissä näkyy livessä niin reippaasti kaloja, että olettaen ne kuhia on, koska ne on sen verran isoja, että ahvenia ne ei pääse olemaan ja hauki on varmasti jo kyllä muilla vesillä. Meillä on elämää reilusti. No niin. Kuolemajuoma sitten, voitonjuomat. Onko tää sokeritonta, että tohtiiko tämmönen urheilijajuoma? Ei oo sokeritonta. Isomahainen sairaankuljettaja kestää sokeria. No niin. Siinä on se meidän Rone. Seising M2 Pro Maxi. Ja tämmönen erillinen näyttö siinä. Ihan hyvä kampe ollut. Niinkö tällä testaamisella ainakin. Mutta mepä jatketaan tuohon toiselle. Sinne on 0,5 kilometri siirtymää. Siellä on toiset 60 tiivissä nipussa, niin me käydään kohta kahtoon. Tuossa on jäätävä kokoinen kala tuolla. Joo. Kato. 15 metrin päässä. Turo ja sitten on hetken matkan päästä niin jäätävä kokoinen. Jos Turo on 70 senttinen, niin tuo oli niinku reilusti pitempi. Komeita kaloja. Komeita lahnoja. Niin. Näyttöjä kuapeli. Itekseni höpöti, että näyttöjä kaapeli vie. Mene vielä liinalla kiinni. Sitten se on siinä. Me tultiin vähän siihen tulokseen nyt kun mietittiin noita havaintoja Kaijussa, että kun siellä oli monesti Turon päällä kala ja vieressä, että jos se naaras oli siinä Turon päällä, niin oletettavasti tuli koiraita. Niin... Koiraita vieressä. Kyllä. Tuolla oli komea kokoisia kaloja kyllä ihan siinä koko alueella, missä turoja oli. Onnistuu. Ja nähtiin yksi semmonen ihana lintukin, mikä se on. Semmonen musta, jolla on pitkät jalat. Mikä se nyt mahtoi olla? Oisko ollut merimetso? Koivat vaan tänne muuta asumaan oikein.
Oli vielä sopivasti kyllä kivikolla. Niin oli. Semmosta.